Video kertoo kiusaamisesta. Olet sitten kiusattu tai kiusaaja, niin toivon, että näet tämän videon. Ja että tätä katsoessa ajattelet tekojasi. Kiusaamisella on suuri merkitys. Kiusattu on todella rankka olla. Eikä kukaan voi toivoa sellaista kohtaloa toiselle. Kiusaaminen voi aiheuttaa toiselle koko loppuelämän vaikeuksia. Sinä pärjät kyllä. Älä anna toisten sanojen ja tekojen murtaa. Ole vahva. Kerro asiasta. Se auttaa varmasti, vaikka voikin tuntua vaikealle. Pysy vahvana ja pyydä apua, kun tarvitset sitä. Joskus voi tuntua, ettei kukaan välitä tai ymmärrä. Usein tehty mieli luovuttaa. Kiusaaminen voi olla henkistä tai fyysistä. Molemmat satuttavat. Miltä tuntuu aiheuttaa toiselle ihmiselle jonkinlaista häiriöä, vammaa tai jopa kuolemaa, vaikka et sitä olisi tarkoittanutkaan. Jo yksi sana voi saada aika surullisen mielen. Miettikää, miltä tuntuu joutua olla hakattuna. Tai että se on vaikka yritetään heittää auton alle tai huudetaan, että kuole pois. Ei se ole kiva. Yksinkertaisesti. Mitä järkeä haukkuu toisiin? Jokaisen pitää saada olla oma itse, ellei sillä ole haittaa muille. Älä jätä ketään yksin. Kiusaaminen syö ihmisiä sisältäpäin. Pysykö vahvoina, älkääkö murtuko. Ja pyytäkää apua, kun tarvitsette sitä. Älkää myös kiusatko toisia netissä. Jotkut myös laittaa kiusaamisvideoita nettiin, jossa he kiusavat muita. Siis ihan sairasta. Älkää pilatko toisten elämää, vaan lopettakaa koko kiusaaminen. Kiusaaminen on vakava asia, joka pitäisi saada loppumaan ajoissa. Lopettakaa se, mitä ikinä teittekään. Pysykää vahvoina. Kyllä te pärjää. Jos sulla ei ketään, kenelle voisi jutella, niin tuu juttele mulle, mienkiä tai ketään. Tuu juttele vaikka Kikkiin. 69 nasu 69. Niin kyllä se mä autan sua. Mä puhun sulle. Mä en aio jättää tänne ketään yksin. Rakastan teitä kaikki. Myös sinuakin.